niin silloin tämä mainoskampanja sitä kautta tuottaa edelleen vaikutusta mun kanavalle, mikä on niinku hyvä. Morjesta, mä olen Juhantti Koskinen. Tervetuloa uuden videon pariin. Hienoa, että klikkasit tän niistä miljoonista eri vaihtoehdoista. Tervetuloa takaisin. Tai hauska tutustua, jos oot uusi katsoja. Joka tapauksessa mahtavaa. Tässä videossa vastataan, että kannattaako sun ostaa sun videolle näkyvyyttä ja mitä se käytännössä tarkoittaa. Kääntäen, mä ostin yhden kuukauden mittaisen videon mainostuskampanjan, mikä mulla oli tarkoitus levittää sitä videon näkyvyyttä rahalla ja katsoa, kuin siinä käy. Mä halusin tehdä tämmöisen testin, jotta mä voin tehdä tämän videon ja näyttää sulle, että kannattiko se vai eikö se kannattanut. Aloitetaan YouTuben puolesta, katsotaan mitä täällä näkyy. Mä oon valinnut näytettäväksi ajanjakson 23. toukokuuta - 27. kesäkuuta. Se on suurin piirtein se kampanjan välinen aika, se näkyy se kampanja täällä nätisti. Eli tästä on ruvettu maksamaan 24. päivä ja maksaminen on päättynyt 26. päivä, eli noin kuukauden verran kampanjaa. Mä valikoin sinne alukset 2 € per päivä ja katsotaan, tossa mennään tuonne Adsin puolelle kohta katsomaan, että mitä siellä käytännössä tarjoaa. Mä tein tommosen videon, missä mä ratkaisen videotuottajien ongelmia, että mistä saa ilmaista taustamusiikkia ja ilmaisia äänitehosteita. Mä onnistuin mun mielestä siinä hyvin siinä videossa. Mä onnistuin saamaan siihen hyvän otsikon ja hyvän pikkukuvan kerrankin. Kaikki olisi niinku kohillaan. Niin mä ajattelin, että no mitäs sit jos testattaisi sitä videoa vielä, että tehdään siihen saman tien mainoskampanja, katsotaan kuinka paljon rahalla saadaan lisää näkyvyyttä, että YouTube-algoritmi tekee tiettyä työtä, niin pistetään vielä mainosalgoritmi. Tässä nyt näkyy suoraan, että 6,6 000 katselukertaa se video on saanut yhteensä, siis mainoskampanja ja organinen näkyvyys yhteensä. Sitä on katsottu 65,5 tuntia, ei paljon mitään. Se tuotti se video mulle tällä aikajaksolla 59 tilaajaa, mikä on mun mielestä erittäin hienoa. Ja sit on mielenkiintoinen, että vaikka mä mainostin tätä rahalla, niin siitä huolimatta tämä video tienasi mulle raha takaisin. Eli tavallaan subventoi sitä omaa mainoskampanjaansa, mikä on tämän YouTuben erittäin hieno puoli. Eli tavallaan sen voi sijoittaa takaisin ja sit se vielä maksaa sulle siitä, että sä sijoitit sen takaisin ja käytit rahaa ja sut palkitaan, kun sä käytät rahaa ja aika muista, mutta siis hienoa. Et mieti, jos tää olisi räjähtänyt niinku viraaliksi sitä videoa, niin tää olisi voinut tienata enemmän kuin mitä mä oon käyttänyt siihen mainostamiseen. Eli siitä olisi tullut niinku tuottava investointi siinä mielessä, niinku suoraan rahassa. Okei, mä keskustelin tuossa aikaisemmille videoille, että no mitä se tarkoittaa, kun mainostaa, että siellä romahtaa katselukerrat, että se ei ole pelkkää voittoa. Eli toi 6,6 000 katselukertaa aiheutti mulle sen, että tämän 13 minuutin videon keskimääräinen katselukesto on 40 sekuntia. Tämä tarkoittaa sitä, että mainos on ollut hyvä, se on näkynyt paljon ja se on saanut ihmiset klikkaamaan. Mutta se on saanut vääränlaiset ihmiset klikkaamaan, jotka on viihtynyt siellä 40 sekuntia lähtenyt menee. Tai siis vähemmän kuin 40 sekuntia lähtenyt menee. Eli tossa on semmoinen ensimmäinen riski, mitä tässä niin kuin nähdään, että, ja mitä mä kuulin esimerkiksi, puhutaan pyöräilykanavasta, joka oli tehnyt samanlaisen kokeilun mainosten kanssa, että saattaa käydä niin, että noi keskimääräiset kestot laskee tai jopa romahtaa, ja tää on niin kuin tämmöstä shorts-videon luokkaa, tää 40 senttiä, se on vähän vaarallista. Mutta mistä mä oon erityisen kiitollinen, ja mistä niin kuin, millä mä perustelin itselleni, että okei, että no mikä on hyvä tulos, niin on tilaajat. Eli mitä mä niinku tavoittelin tämmöisellä videokampanjalla eniten on tietenkin, että mä saan tehdä tämän videon, mutta toiseksi on se, että mä saisin tilaajia. Koska sit kun mä oon saanut ne tilaajat ja olettaa, että he ei niinku lähde, niin tää sama sijoitus menee seuraavaan videoon, niinku vaikutuksena seuraavaan videoon, sitä seuraavaan videoon ja sitä seuraavaan videoon, koska tilaajille näytetään, kun aina kun tulee uusi video julki, niin tilaajille sanotaan, että no niin, nyt on uusi video, käys kattoo. Ja jos he kattoo, niin silloin tämä mainoskampanja sitä kautta tuottaa edelleen vaikutusta mun kanavalle, mikä on niinku hyvä. Hyvä tästä tonne Google Adsin puolelle, mistä tätä kampanjaa ajetaan. Tässä on siis sen kampanjan yleisnäkymä. Impressioi mä olen saanut kaiken kaikkiaan tässä koko kampanjan aikana 309 000, joka on kääntynyt 6 500 katselukertaa. Eli mä oon maksanut rahaa siitä, että joku tai jotku on katsonut tuota videoa 6 500 kertaa. Ja se on tarkoittanut mulle, että käsittääkseni yksi näyttö, tommonen impressio, on maksanut mulle 3 senttiä. Klikkausprosentti 2,1%.
Ja tämä kampanja valitti mulle koko ajan sitä, että laita lisää rahaa. Mulla oli päivittäinen budjetti 2 euroa, mä nostin se jossain kohtaa. Siellä aika loppupuolella oli 5 euroa. Niin tämä kampanja valitti mulle koko ajan, että lisää kattavuutta olisi saatavissa, lisää kiinnostuneita olisi saatavissa, laita lisää euroja tiskiin vaan, niin saat paremman tuloksen. Mikä varmaan olisi jossain muussa tapauksessa ollut järkevää, mutta mä tämän testin takia niin mä vedin rajan tuohon 2 euroon, jotta mulla olisi näyttää sulle, että ei tähän tarvitse niin kuin koko budjettia käyttää. Lätsi kyllä huolehtii siitä, että on mahdollista käyttää ja haluaa käyttää ja näin, mutta siihen ei ollut niin kuin pakko lähteä. No tää 6500 katselukertaa maksoi mulle siis 163 euroa. Tää oli mun ensimmäinen kampanja, mä sain tuolta Google Adsista 80 euroa hyvityksen, kun mä kirjauduin sinne sisään tämmösen niin kuin tavallaan bonarin. Tervetuloa lahjan. Niin tosta 163 eurosta vähennetään se 80, jolloin siitä jää sit jotain, mitä 70 jotain euroa jäi maksettavaa. Eli käytännössä tää saavutukset maksoi mulle vähän reilu 70, mikä oli mulle kans se, että testataan nyt ihmeessä, jos siellä 80 ilmasta rahaa käytettävissä, niin ei mitään. Eli näin ollen 163 euroa makso 59 tilaajaa. Mä laitan tähän johonkin sivuun, että paljon, monta euroa se on per tilaaja, niin sit ymmärrät sen. Mä valitsin 4 kohderyhmää, jotka mä kuvittelin, että vois tarvita tätä videoa, joille tää olisi niinku kohdennettu. Oli hirveän vaikea löytää sieltä valikoista, että mikä olisi semmonen tubettaja. Että mikä on niinku tubettajan stereotyyppinen kiinnostuksen kohde, niin sehän voi olla ihan mitä vaan. Se voi olla vaikka ne kaikki. Niin mä valitsin 4. Ja mä otin musiikin harrastajat, taiteen ja teatteriharrastajat, elokuvaharrastajat ja valokuvauksen harrastajat. Ja tässä nyt näkyy näiden 4 suhteen, että miten noin niin suurin piirtein menee noin klikkaukset per tuommoinen ryhmä. Mennään katsoa tarkemmin. Eli musiikin harrastajat on katsonut tätä mainoksen kautta tätä videota vähän reilu 3000 kertaa. Ja heille on näytetty sitä 141 000 kertaa ja rapiat päälle, joka tarkoittaa, että noin 2% näistä musiikinharrastajista on klikannut. Aiheen oli musiikki, jolloin se varmaan houkuttelu oli vähän nuottiavainta kuvassa ja paljon puhuttiin musiikista siellä täällä ja tuolla, mutta ei välttämättä sillä tavalla musiikista, kun nämä ihmiset sitä olisi halunnut, nämä musiikinharrastajat olisi halunnut. Se ehkä näkyy siinä keskimääräisessä kestossa. Ja nyt palataan taas siihen, että miksi on tärkeää, että on oma kohderyhmä ja ymmärrys siitä, että mikä se kohderyhmä on ja mistä se kohderyhmä on kiinnostunut, niin silloin kaikki tällaistenkin kohdentaminen on mahdollista, että ei tarvitse maksaa turhasta tai ei käy tämmöistä niin kuin. Tämä vaan sen takia, että jos verrataan minua ja sinua, niin sun lähtökohta ja menestyksen eväät voi olla paremmat kuin mun. Tämä on vaan mun esimerkki. Okei, musiikin harrastajat maksoi mulle 75,89 euroa sit loppujen lopuksi. Elokuvien harrastajat vähän reilu 1600 katselukertaa ja 84 000 impressioa ja he maksoi mulle 42 euroa. Taite- ja teatteriharrastajat 1700 katselukertaa ja sama suurin piirtein 80 000 impressiota ja 42 euroa sieltäkin. Ja sitten oli tämmöinen kuin valokuvauksen harrastaja, että mä kuvittelin, että valokuvaajat tekee myös videokuvausta ja videokuvausta tekevät on kiinnostanut YouTubettamisesta, koska YouTube on videoiden säilymispaikka ja tämä nimenomainen video käsitteli musiikkia ratkaistaakseen videon tekijän ongelmat. Eli miten videon tekijä saa musiikkia taustalleen ja tehtyä tunnelmaa ja äänitehosteet ja näin. No se oli virhearvio mun osalta, ei osunut kohdalle, koska 74 tällaista ihmistä klikkasi ja heille näytettiin vaan vähän reilu 3000. En tiedä kumpi on muna ja kumpi on kana. Ja hinta oli euro 77 senttiä. Eli tässä pelastaa tässä väärässä valinnassa se, että mä maksoin vaan niistä katselukerroista, en siitä, että niitä oli impressiona näytetty niitä videoita. Mitä minä opin tästä kokonaisuudesta on se, että tää on hyvä tapa saada tilaajia. Eli saa näkyvyyttä sille omalle tekemiselle, jos vaikka tuntuu siltä, että se YouTube-algoritmi nyt ei jostain syystä levitä. Et impressiomäärät tavallisesti ei enää nouse sillä videolla, mutta sä haluisit, että sun video on niin hyvä, että sitä kannattaisi vielä näyttää ihmisille, niin tässä on keino siihen. Ja mitä mä näkisin tämän videon mainostamisen sille videolle, niin mä en näkisi välttämättä
Joo, se video näkyy, mutta mikä tärkeintä, niin se video tuottaa tilaajia sun kanavalle. Se on mun mielestä se paras anti, mitä tällä mainostamisella saa, koska se jatkaa kasvuaan pikkuhiljaa eteenpäin. Ja se, että saa tilaajia, niin se myöskin kasvattaa sun seuraavien videoiden näkyvyyttä, jolloin se sama euromäärä kasvaa, vaan sen vaikutus kasvaa, jolloin euro per näyttökerta niin kun euromäärässä niin se laskee. Ja mun mielestä se on tärkeintä. Sitten toinen asia, mitä mä opin tästä, on se, että mainostamalla mä pystyn puskemaan tiettyjä videoita maailmalle, ja jos ne tietyt videot siellä maailmalla tuottaa mulle tilaajia, niin mä olen vaikuttanut sitä kautta siihen, että minkälainen kohderyhmä mun kanavaa on tilannut ja seuraa. Eli mä pystyn vaikuttamaan niihin ihmisiin näiden mielenkiinnon kohteiden kautta. Mä pystyn kohdentamaan tämän mainoksen tietynlaisiin ihmisiin. Et jos mä esimerkiksi olen tunnistanut, niin kuin mä oon tunnistanut mun kanavalla, että täällä on aika vähän naisia katsomassa, että pitäisi saada vaikuttavuutta myös vastakkaisen sukupuolen ja kiinnostusta sinne, koska tästä on hyötyä heillekin, niin tämmöisellä mainoskampanjalla mä pystyisin korjaamaan tällaista pientä vinoumaa, joka tonne mun kanava on rakentumassa. Ja tää mun mielestä korjaa sitä algoritmiliikettä myöskin, että jos havaitset, että nyt algoritmi ei tee semmoista työtä sulle, mitä sä haluaisit, että se tekee, niin tämmöisten pienten investointien kautta niin sä pystyt sitä korjaamaan. Ja sitten vielä viimeisenä, minkä mä opin, on se, että tää on ehkä paras tapa käyttää YouTube-kumppanuusohjelman kautta tienattua rahaa. Kun mä joka kuukausi saan YouTubelta rahaa ja YouTube levittää mun videoita, niin mä voin sillä rahalla mainostaa, markkinoida mun parhaimpia videoita ja boostata sitä mun kanavan menestystä. Mä autan sitä algoritmia levittämällä, eli mä sijoitan sen takaisin ja mä sijoitan sen tienatun rahan näkyvyyteen ja tilaajiin. Tämä on ollut semmoinen iso oppi, eli tämä pysyy niinku tavallaan plus-miinus nollana. Ja mitä se tekee, niin se tekee sen, että kanavan kehityssuunta menee koko ajan ylöspäin. Koska algoritmi tekee työtä, raha tekee työtä, eli Google tekee työtä, niin sitä kautta pystyy kehittämään. Ja tätä kautta se kuukausittain tienattu summa myöskin kasvaa, jolloin tämä mainosbudjettikin kasvaa. Ja sitten kun ollaan päästy johonkin ennalta asetettuun tavoitteeseen, että nyt riittää, niin sitten sen mainostamisen voi katkaista sieltä pois ja mennä vaan sillä organisella kasvulla ja kerätä sen mainostulon johonkin muuhun, johonkin muuhun sijoitukseen, joka kehittää sitä kanavaa. Eli tässä on erinomainen tapa myöskin hyödyntää sitä YouTube-kumppanuusohjelman kautta tienattua mainostuloa. Käytä se mainos. Mä laitan tähän viereen soittolistan, josta näet lisää tämmöisiä strategiavideoita, että miten YouTube-kanavaa voisi nähdä bisneksenä, miten se saadaan bisneksenä kasvamaan, miten se saadaan kanavana kasvamaan. Niin käy ihmeessä tutustua tähän soittolistaan. Siellä on ihan saletisti semmoisia videoita, mistä sä kehityt ja hyödyt. Ja käy laittaa peukkuun niihin videoihin, mistä tykkäsit. Ja miksei jopa tähänkin. Kiva, kun katsoit, hei. Toivottavasti tämä auttaa sua. Pistä kommenttia alle ja kysy, jos ei selvinnyt, niin mä vastaan. Nähdään seuraavassa videossa. Se on moro!